Ukko seipäälle apetta. Kihvelillä kiireisesti hangollansa heittelikin, heinän kuivan peittelikin. Viinitornin maisemista hyvä on kauas kiikaroija, torillekin töllistellä, kylän raittia katella. Onne mahti maisemaiset Ilomantsin ihmemaille, kaikille katsojille. Rengastettiin nilkat nuoret, sulosääret sääksen pennun, kalamaukas palkinnoksi, vaivan palkka vaivaajalta. Katujuna reitillänsä, kansan kaiken kuskaileepi, kulttuuria karjalaista, nähtävänä monenlaista. Kesätorin myyntipöydät, noudattavaa notkuavat, kuvettansa kaiveleepi, torikansa taskuistansa. Ukko jäähylle ajeli, löyti Sumppilan apajat. Jäätelöpajan parahan, jopa jäähtyi ukko parka. Rytkyt hiekalle sivalti, hatun päähän vielä tilsi, järveen kiireen länsä kiisi, vejen viileään syliin. Elämänsä ensilento, kepeä on sääksen pentu, kohti suurta taivaan kantta liiteli levollisesti. Kareliasoudun kansa, venoset vesille laski. Kansa souti, airot notkui, kokka hanhena hahatti. Ilomantsin ihmemailla ilon lähteillä elämä.